mä tässä tein just aamupalaa. Tai itse asiassa mä tein ton jo illalla. Mulla on tossa tosiaan tollaista tuorepuuroa, chia puddingi, mikä millä nimellä meneekään. Ja sitten mä tein itselleni pitkästä aikaa ton matcha-juoman. Mun aamut ei yleensä näytä tältä, älkää luulko sitä. Mutta musta tuntuu, että on ollut koko kevät niin paljon häslinkiä ja kiirettä ja sit oli reissua ja oli pitkää sairastamista, niin tällaiset rauhalliset aamut ja tommoset vähän kliseiset aamupalat, niin tuntuu nyt tosi hyvältä. Ja mä tosiaan oon yrittänyt jättää kahvin juonnin kokonaan ja oon siksi vähän ollut mietteissäni, että mikä tää mun aamujuoma nyt olis. Mä oon vähän juonut myös nokkoja tai sit niitä Lidlin halpis BCAA-juomia, mutta se kofeiinimäärä niissä on kyllä aika sairas, joten en ehkä ihan joka päivä halua juoda niitä. Ja kyllähän ne maksaakin jonkun verran, niistä muistin, että mulla on matchaa kaapissa, niin tein pitkästä aikaa sitä. En ehkä kiireisimpinä aamuina jaksaisi alkaa värkkää sitä, mutta tämmöisenä vähän rauhallisempina. Mä oon tosiaan vielä tän ja juhannusviikon lomalla. Ja sit alkaa työt. Mä oon yrittänyt kuitenkin herätä suht niin kun aikaisin, koska mä tiedän, että töissä sitten toi unirytmi tulee olemaan aika haastava. Joten mä oon pyrkinyt herää niin kun viimeistään 8:00, tai niin kun, että mä nousen viimeistään 8:00. Mä inspiroidun semmosesta Project 50, minkä mä näin. Kenähän se oli? Yhden saksalaisen tytön YouTubessa. Niin siihen kuuluu erilaisia tommosia aamurutiineja, mitä pitäisi yrittää tehdä 50 päivän ajan, niin mä ainakin yritän herätä ennen 8:00. No niin, aamupala syöty ja hyvin monta YouTube-videota katsottu. Nyt mä teen vähän aikaa koneelta hommia. Tää on jotenkin tosi hauskaa, siis mulla oli alkuvuodesta tosi vähän yhteistöitä, mikä oli hyvä juttu, koska oli tosi paljon lopputenttejä ja mä en olisi muuta kerennyt tekemään kuin lukemaan, koska olen hikke. Niin toi on jotenkin tosi hauskaa, koska musta tuntuu, että niin kun oikeasti sormia napsauttamalla musta tuntuu, että kaikki yritykset tiesi, että okei, nyt Roosella loppu koulu, nyt voidaan lähettää hänelle yhteistyöpyyntöjä. Koska mulla on nyt ollut ihan sikana hommia ja se on toisaalta kiva, koska nyt lomalla mä olisin muuten varmaan aika yksinäinen, kun kaikki muut on töissä, niin nyt mullakin on mun lomalla hommaa. Mikä on ehkä vähän nurinkurista, että sit niin kuin lomalla ei vaan lumaile, mutta let's be honest, onhan tää silleen aika chillia hommaa kuitenkin, ja siis tosi kiva juttu. Niin on ollut silleen kivasti puuhaa, ja tosi kiva vastapainoa kyllä nää somejutut noille hammashommille. Niin vähän aikaa niitä, ja sit mä ajattelin, että mä lähden kävellen Prismaan tonne vähän kauemmas, niin saan kivan aamukäppäilyn siinä ja ostan paljon kaikkea. Kaikki tuntuu olevan loppu nyt, niin teen aika isot ruokaostokset varmaan. Sit mulla on tullut tämmönen sisustusidea. Mä ajattelin, että jos mä siirtäisin tän kaapin tänne nurkkaan, niin että tähän jäisi paljon tyhjää tilaa ja mä saisin tähän siirrettyä tuon pyöreän ruokapöydän, joka siis on tällä hetkellä täällä. Ja musta olisi kivempi sille, että ruokapöytä olisi niin kuin seurustelua varten tuolla olkarissa. Koska mulla oli kaksi kaveria täällä eilen käymässä ja sitten me ahtauduttiin kaikki tänne näin. Ja se oli mun mielestä, se ei niin kuin, se mun mielestä niin kuin toiminut. Ja mä ajattelin, että why not? Mä yritän ehkä siirtää noita itse täällä. Mut sit toisaalta tää jää aika tyhjäksi täällä näin, että en tiedä, onkohan sika huono idea. Mä kerron teille, jos mä yritän. Vielä aurinkorasvaa ja varmaan jo huomasitte, että oon ihan rakastunut näihin La Roche-Posayn tuotteisiin. Mun yksi ystävä suositteli noit heidän ihonhoitotuotteita ja meillä on tosi samanlainen iho, että niinku rasvattuu, tulee epäpuhtauksia, mut sit kuitenkin periaatteessa pintakuiva ja hän oli saanut ison avun noista, niin minä vaikutuin hänen vinkeistään sitten heti ja hankin noita samoja juttuja, mutta niin kuin joku vinkkasikin IG:ssä, niin ei kannata niin kuin kaikki ottaa kerralla käyttöön, koska sit jos joku aine ei soikkaa, niin sit ei niin kuin tiedä, että mistä
tuotteista se on, niin mä oon nyt tolleen niin kuin pikkuhiljaa alkanut käyttää nyt niitä ja katsotaan miten käy. Mutta ainakin mä oon tykännyt ihan älyttömästi tästä heidän aurinkorasvasta kasvoille. Tää on niin kevyt. Näin. Ja mun mielestä, jos haluaisit vielä, niin tämän päälle voi hyvin laittaa myös meikinkin sit vielä. Ja tää on siellä alla suojaamassa. Eikä lähde käpsyttelemään. Pakko näyttää vielä, mut löytyy myös heidän aurinkosuoja huulirasva. Menee ehkä jo vähän överiksi, mutta I like it. Let's go! Päästä nyt näkemään kun puran ostokseen. Kirsikka tomaatteja. Ei ollut mun lempimakua tästä Lidlin BCA-juomasta, eli se Tutti Frutti, mutta kaksi muuta. Lidlin hummusta. Tää on ihan parasta. Kasviksia ja korianteria. Korianteri on ihanaa popcornimakuisia riisikakkuja. Mun kaveri sai mut maistaa näitä ja nää on oikeesti parempia mitä sä luulet. Mä oon nähnyt näitä ennen ja ajatellut, että kun riisikakut maistuu muutenkin, tai siis mitä nää on maissikakkuja, ne maistuu muutenkin jo melkein popparilta, niin mikä tämä maku muka niin kuin toisi lisäarvoa tälle. Mutta se tuo. Ne maistuu voi poppareilta. Eli paprikaa, marskuja, funlightia, ranchmaustetta. Mä ajattelin sekoittaa näitä kahta ja sitten dippailla noita mun riisikakkuja. Kessoa, tää on parasarainjuusto, riisinuudelia, sieniä. Tämmöstä porevitamiinijuomaa. Mä ajattelin, että tääkin olisi kivempi ehkä juoda aamulla, kun mä en sitä kahvia juo, niin joku tommonen tonkikalaa. Tätä mun lempitofua. Mä söin tätä monta vuotta sitten niin paljon, että en enää kyennyt siihen, mutta nyt olen palannut näiden pariin. Niin hyvä. Ja sit mä laitan näiden kanssa tällaista sataikastiketta tarkennan. Tällaista. Niin hyvä. Itse asiassa teen tällaista ruokaa nyt tässä itselleni, niin pääsette näkemään. Ja tässä on upea luomukseni, eli pohjalla on se sörsseli. Sitten kunnon kasa tommosia ituja, sitten Lidlin hummusta ja paljon korianteria. Ah. Mä vähän fresauduin. Ensiksi, että laitan pyökkäjä. Vaikka niitäkin laitan, vaan mä oon lähdössä yhdelle PR-toimistolle. Mulla on lauantain yhdet juhlat. Mun kaverin ja myös tulevan Lahtikämpiksen synttärit viikonloppuna. Ja niissä on sellainen valkoinen teema. Niin käyn lainaamassa yhtä valkoista mekkoa tämänkin sovittamassa, että olisiko se hyvä. Se on Vaimaliinan ja on siitä todella fiiliksissä ja toivon, että se on sopiva. Yksi mun parhaista päätöksistä viime kesän oli se, että mä heitin kaikki parittomat epämääräiset sukat pois ja ostin vaan valkoisia nilkkasukkia. Joten nyt ne on aina parillisia keskenään. Tää on loistavaa. Ja kyllä, mä jaksan viikata tai rullata nää mun sukat näin, koska siitä tulee mulle hyvä mieli. Kyllä mä välillä mietin, että kyllähän tähän nyt niinku menee aikaa aina x verran, että mitähän muut ihmiset tekee tällä ajalla. Mutta mä luulen, että toivon, että on yksi ihan hyvä tapa kuluttaa aikaa. No niin, mä pääsin nyt tänne spaltille. Mä oon heidän neukkarissa sovittamassa tätä mekkoa. Se on siis tällainen. Ja mä toivon, että se sopii mulle. Muistan, että mä katsoin, Doralla oli tää hänen lapsen nimiäis- vai ristiäisjuhlassa. Ja se oli ihan älyttömän kaunis, joten toivotaan parasta. No niin, tää on kyllä niin perus, että PR-toimistolta ei ikinä lähde tyhjin käsin. Apua, jännittääpäs mä oon nyt kuota julkisilla paikoilla. Mutta mekko oli tosiaan hyvä. Mä näytän sitä vielä koton teille paremmin. Ja mä oon menossa hetken päästä Janinan kanssa vielä kävelee.
Mutta mä olin varannut itselleni ihan extempore tänään ajan tonne Stokkan opin kynsipisteelle. Siellä on noin 20 euroa se, että he niinku tekee kynsihuollon ja käsihoidon ja lakkaa kynnet. Niin mä ajattelin, että kun mä nyt vielä saan pitää kynsilakkaa ennen kuin mulla alkaa työt, niin mä ajattelin, että mä käyn kokeilemaan. Kun on tämmöstä lomapuuhaa. Tää, tässä on mun kynnet. Eli se fiksasi noin kynsinauhat ja laittoi tämmösen ihan basic lakan, mikä on vaan tosi neutraali. Olen hyvin tyytyväinen. Ja nyt mä otan Janinaa, että se tulee mukaan kävelee. Mä en taas miettinyt ollenkaan, mä raahan näitä kaikki tavarat meidän kävelyllä. Tässä on nyt Janina, olette nähneet hänet. Käytiin tosi nopea kävelyllä, koska mä olin niin huono aikataulusta. Mä ajattelin, että tuohon kynsyyppyyn meni 20 minuuttia. Siihen meni melkein 45. Jep. Perusraus. Me nyt käveltiin pieni tovi ja vaihdettiin kuulumiset. Ja nyt mä lähden vielä pilatekseen, koska silloin kun mä kävin Janinan kanssa varressa, niin mä tajusin, että tämmöset on paljon kivempiä. Kyllä. No niin, mä pääsin vihdoin kotiin. Oli ihan tosi kiva pilates. Ei siis ollut yhtään rankka, vaan enemmän sellaista venyttelyä ja avaavia liikkeitä ja tällaista. Ja teki ihan superhyvää. Mulla olisi ollut kyllä siis jalkatreeni alun perin suunnitelmista näin, mutta välillä näin. Ja sit mä vielä itse asiassa törmäsin mun koulukaveriin salilla. Niin me sit juteltiin siihen hetki ja käveltiin samaa matkaa kotiin. Ja vaiheltiin kuulumisia. Hänelläkään ei ole vielä alkanut kätsy, mutta hän tekee kandin hommia. Niin puhuttiin just niinku hammasjutuista ja kokemuksista ja mikä jännittää ja tällaista. Niin oli kyllä kiva fiilistellä noita juttuja. Ja sit muakin alkoi siinä puhuessa jo jännittää se mun kätsyn aloitus, kun ei ole pitkään aikaa. Tai ehkä pari kuukautta enää tehnyt noita klinikkahommia. Ja sitten loppuaikakin tuli tehty lähinnä protskaa, eikä vaikka peruspaikkaksi tai poistuja tai näitä, mutta eiköhän ne ole jo siellä selkärangassa ainakin jollain lailla. Mut nyt mä hei näytän vielä teille sen Vaimaliinan mekon. Tadaa, tässä tää on. Tää olikin vähän pidempi, mitä mä ajattelin, mutta mä luulen, että tää on mulle vaan vähän iso. Tää on siis tässä. Tää on vähän ehkä täältä niinku löysä. Ja sit tää alue on mun mielestä vähän silleen pärjäänkö. Mut jos mä vaan laitan semmoset sopivat vaikka valkoisen braaleten tänne alle, niin se menee varmasti hyvin. Ja sit mä mietin ehkä, että pitäisikö mun laittaa joku vyöki, että mä saisin vähän niinku koottua tätä kasaan tai en mä tiedä. Tää laskeutuu kyllä älyttömän nätisti näinkin. On kyllä ihan super tyytyväinen. Nyt mä teen itselleni vielä iltapalaa. Itse asiassa näette nyt, mitä mä teen tässä tän chia, mikä onkaan tuore puuron. Puoli desii kaurahiutaleita. Käytän gluteenittomia, tiedätte kyllä miksi. Sitten mulla on tämmöinen jättipussi chia-siemeniä. Niitä mä laitan vähän vaihelleen 2-3 ruokalusikallista. Mun mielestä näihin oli kyllä joku suositusannos, että paljon näitä saisi edes syödä päivässä. Ja se on mun mielestä toi 2 tai 3, että jos se on 2, niin se menee sit vähän yli. Ja sit mä laitan vähän turkkilaista jogurttia. Mun tulee aina tästä jogurtista mieleen se, kun mun mielestä tää tyyppi, joka on tässä kuvassa, niin teki joskus haastot on jotenkin oikeuteen, että ne oli käyttänyt hänen kuvaa ilman lupaa tai jotain. Tätä mä laitan silleen tommonen köntti. Ja sit, oi. Sitten mä lorautan vielä kauramaitoa silleen. Ehkä vielä vähän. Noin. Ja sitten mä vaan sekoittelen tän niin, että noi kaikki siemenet niinku kastuu. Ja että noi turkkilainen juku ei jää semmosiksi könteiksi. Ja sitten mä tykkään laittaa tähän just niitä lakritsitaateleita. Tällaisia. Nää on tosi hyviä. Näitä oikeesti riittää, että pilkkoa 1 tai 2. Tuo tosi hyvin makua. Mut sit vaikka vielä banaania ja just raejuustoa, niin toimii hyvin. Mulla jotenkin normipuuro tökkii ihan älyttömästi. Tuo on tökkinyt varmaan jonkun 1,5 vuotta ja mulla on ollut, okei, mä kuvaan itteeni välillä. Olen elänyt kunnon niinku aamupalakriisissä. Et en oo halunnut syödä puuroa, en oo halunnut syödä leipää, en oo halunnut syödä jogurttia. Niinku ei vaan tehnyt mitään mieli aamupalaksi. Se on ollut tosi vaikeeta, koska mä oon rakastanut aina aamupalaa ennen.
ennen rakastin puuroa ja se oli syy, miksi heräsin aamulla. Tää on nyt tän hetken villitys, toivotaan, että en hirveen nopeasti kyllästy. Mutta sitten vielä syön vähän jotain iltapalaa ja menen aivan fiiliksissä tekemään iltarutiinini niillä La Roche-Posayn tuotteilla. Ja painun varmaan nukkumaan kirjan kautta. Mä luen tällä hetkellä sitä Leijapoikaa. Mä en muista sitä kirjailijaa, mutta mä luin ekaksi hänen sen Tuhat loistavaa aurinkoa, kun tää mun itse asiassa just se kaveri, jonka mä törmäsin salin jälkeen tänään, niin hänen suosittelemani luin eka sen Tuhat loistavaa aurinkoa ja nyt tämän saman kirjailijan Leijapoikaa luen. Tosi hyviä, mut surullisia kirjoja. Niin, sellaista. Mutta mä oon ehkä lopettelen tätä videoa tähän. Oli hauska kuvaa tälle ihan extempore video silleen suunnittelematta mitään. Niin, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa kommentoida ja tilatkaa kanava, jos ette ole tehnyt sitä vielä. Minä mä näen sitten taas pian uuden videon parissa. Moikka!